raskavoitaikina, 125 grammaa margariinia, puoli purkkia maitorahkaa, 2 desilitraa vehnäjauhoja, puoli teelusikkaa leivinjauhetta. Sekoita pehmeän rasvan joukkoon maitorahka. Nypi joukkoon kuivat aineet. Sekoita taikina nopeasti tasaiseksi. Anna taikinan levätä kylmässä peitettynä. Ota esille nämä raaka-aineet. Leikkaa margariinia 150 grammaa. Pehmennä mikrossa, mutta älä anna sen sulaa. Mittaa 2 desilitraa jauhoa. Sekoita jauhojen joukkoon puoli teelusikkaa leivinjauhoa. Mittaa 1 desi maitorahkaa. Laita kaikki ainekset kulhoon. Nypi taikina tasaiseksi. Valmis taikina näyttää tältä. Anna taikinan levätä jääkaapissa tai pakasteessa noin 30 minuuttia. Sillä aikaa ota esille kananmuna ja kinkkusuikaleet. Laita kinkkusuikaleet ja kananmuna kulhoon ja sekoita tasaiseksi. Ota esille mausteet, joita haluat käyttää. Lisää mausteita mielesi mukaan kananmunakinkkuseokseen. Taulin levennys taikina jauhotetulla pöydällä. Tee muotilla ympyrän muotoisia palasia. Lisää ympyrän keskelle kinkku kananmunaseos. Taita ympyrät 2 kerroin ja painele sormen päällä reunat kiinni. Paista uunissa 200 asteessa noin 15 minuuttia. Tältä näyttävät valmiit pasteijat.